No niin, sitten ollaankin tämän kuvapankkiasian viimeisessä osiossa ja näytän teille nyt vielä Googlen käyttöä, miten sitä voidaan hyödyntää, kun haluatte etsiä kuvia. Eli jos tuntuu haasteelliselta, että lähdette kahlaamaan noita kuvapankkeja läpi, että mikä niistä olisi sellainen, mistä teille löytyisi sopivaa materiaalia, niin voitte hyödyntää myöskin Googlea tässä asiassa. Lähtökohtaisesti kannattaa kuitenkin muistaa, että jos te etsitte materiaalia internetistä ja löydätte sieltä jonkun kuvan, niin ilman lupaa te ette saa niitä kuvia itsellenne ladata tai varsinkaan käyttää ja lähteä jakamaan esimerkiksi netissä. Mutta tässä on yksi kikka, millä pääsette tästä eroon, eli saatte esille sellaista kuvamateriaalia, jossa käyttö on mahdollista. Olen nyt google.fi-sivustolla ja ihan vanhaan tuttuun tapaan niin voisin lähteä etsimään materiaalia. Jos olisin nyt kiinnostunut vaikka koirakuvista, niin kirjoitan hakusanan ja painan enteriä. Ja nythän mä pääsen ensiksi tähän ihan perus Googlen hakutuloksiin. Valitsen täältä ton kaikki kohdan sijaan kuvahaku. Ja tässä kohtaa mä nyt saan hirveän määrän erilaisia koira-aiheisia kuvia. Älkää vielä tässä kohtaa innostuko valitsemaan sitä kuvaa, vaan rajataan vielä tätä hakua, koska tosiaan tämä hakutulos, niin täällä on koira-aiheisia kuvia, minkä käyttöehdoista meillä ei ole vielä mitään tietoa. Eli kun olette mennyt tänne kuvahakuun, niin sen jälkeen mennään tänne työkalut kohtaan. Klikataan sitä hiiren vasemmalla ja täältä löytyy tosiaan filtereitä tuon koon valitsemiseen. Haluatteko pientä isokokoista kuvaa vai keskikokoista kuvaa? Onko värityksellä väliä? Minkälaisesta tiedostotyypistä on kysymys ja kuinka tuoreesta latauksesta on kysymys? Mutta erityisesti me kiinnitetään nyt huomiota tuohon käyttöoikeudet-kohtaan. Klikataan se auki ja täällä tosiaan oletusarvoisena asetuksena on tämä ei suodateta käyttöoikeuden perusteella. Eli lähtökohtaisesti Google ei tässä listauksessa niin ota mitenkään huomioon sitä, että mitä niille kuville saa tehdä. Mutta kun me halutaan löytää sellaista kuvamateriaalia, jota me saadaan käyttää ja jota me saadaan myöskin muokata, niin meidän kannattaa ottaa täältä tämä kaikkein ikään kuin laajimmat oikeudet, eli saa käyttää uudelleen, ei kaupallisesti ja muokata. Klikataan sitä hiiren vasemmalla. Ja nyt meillä on tässä sitten suodatettu hakutulos tästä koirakuvamaailmasta. Ja nyt me voitaisiin sitten alkaa täältä vähän etsimään, että olisiko täällä sellaista kuvamateriaalia, jota me haluttaisiin käyttää. Ja sitten kun sieltä joku kiva kuva löytyy, niin klikataan hiiren vasemmalla ja saadaan se isompi kokoisena näkyville. Ja kuten huomaatte, niin nyt näistä suurin osa näistä kuvista niin onkin kotoisin jostakin niistä kuvapankeista, mitä siinä teidän listalla on myöskin näkyvillä. Eli esimerkiksi tämä kyseinen kuva on sieltä Pexels-kuvapankista. Niin jos teidän tuntuu haasteelliselta lähteä käyttämään montaa uutta kuvapankkia ja olette tottunut käyttämään tätä Googlea, niin hyvin voitte hyödyntää tätä, käyttää tätä ikään kuin siltana sinne kuvapankkiin. Ja nyt jos mä oon tästä kuvasta kiinnostunut, niin vien taas kursorin kuvan päälle, klikkaan hiiren vasemmalla ja nyt mä olenkin siellä Pexelsissä. Eli mun ei tarvitse välttämättä sitä kuvamateriaalia sieltä Pexelsin sisältä lähteä kahlaamaan, vaan voin tehdä sen itse haun tuolla Googlen puolella. Ja sitten tuolta lataa ilmaiseksi ja pääsen sitten lataamaan kuvaa. Eli tuonne se sitten taas ilmestyy. Niin kannattaa lähteä tosiaan rohkeasti kokeilemaan erilaisia vaihtoehtoja kuvamateriaalin etsimiseksi, jos tuntuu, että omat kuvat ei riitä. Mutta kiitos tästä. Toivottavasti löydätte paljon hyviä kuvia.